Joo, Vuotson maja on semmoinen perinteinen kulkijan pysähdyspaikka ollut jo 1900-luvun alkupuolelta lähtien. Että tässä oli kievari aikaisemmin ja yksikerroksinen, joka sitten palo sotien aikana. Ja tämä rakennus on 49 vuonna tehty viranomaisten tarpeisiin ja kulkijan tarpeisiin. Että tässä toimi Vuotson posti ja poliisi ja Vuotson puhelinkeskus, Lennätin ja niin edeskäsin. Suomen matkailijayhdistys piti ravintolaa tässä ja myöskin majoitusta. Sotien jälkeen oli valtavat metsätyömaat ympäri Lappia ja kun täältä oli poltettu kaikki, niin tarvittiin rakennustarviketta ja myöskin tietysti varmaan sotakorvauksiin meni osa rahoista. Ja oli meniä ja tulijaa tällä paikalla sitten yötä päivää. Linja-autot kulki ja pysähtyi tässä ja toi ihmisiä tähän ja tästä ne sitten jatkoi tonne Savotoille sitten tähän lähiympäristöön. Ja myöskin aikanaan suomalaiset kävi Tuloman voimalaitosta rakentamassa, niin silloin tämä oli sellainen tärkeä paikka, että linja-autotolkulla tuli aina perjantai-iltaisin kotionmenijöitä ja tässä sitten niitä kahviteltiin ja aikalaiset kertoo, että 300-400 voileipää piti olla aina valmiina. Tulli toimi myöskin 30-luvulla tällä pohjoisen tulli jonkun vuoden ja täältä se siirtyi sitten Laanilaan. Että se oli semmoista aikaa, jolloin tämä tullista niin kuin pohjoiseen päin, niin se oli vapaakauppa-aluetta. Ja aikalaiset puhuu, että se oli sitä aikaa, tämä vapaakauppa-aikaa, että Lapista vietiin rahaa etelään. Kun nyt se on vähän toistepäin se tilanne. Ja nyt tämä on meidän toimesta kunnostettu tämä paikka nyt ja avattu 14 jouluna. Ja meillä on tällä hetkellä tässä majoituspaikkoja, huoneita 11 ja kaiken kaikkiaan meiltä löytyy 35 petiä kahdesta eri rakennuksesta. Ja ruokatarjoilua on ryhmille ja etukäteen tilattuna saatavissa ja näin kesäaikana toimii lounaskahvila tässä, että on keittoa ja kahvia ja pientä syötävää. Tervetuloa!